Terve katsojat! Se mun edellinen osavuosikatsaus lähti negatiivisissa merkeissä liikkeelle, niin tehdäänpäs nyt tämmönen posaari tässä sen jälkeen. Tällä videolla mä siis kerron 13 positiivista asiaa tästä mun Teslasta ja Teslasta yleensä. Osa näistä koskee nimenomaan tätä mallia ja osa Teslaa yleensä. Ja nämä on mun mielipiteitä. Jos sä oot eri mieltä tai samaa mieltä, niin jätä kommenttia ja tykkää videosta. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanava. Se ei maksa sulle mitään, mutta jeesaa mua. Eka hyvä juttu tässä Teslassa on mun mielestä Tesla-appi. Eli tämän sovelluksen kautta mä saan yhteyden tänne autoon. Mä pystyn pistämään ovet lukkoon tosta. Noin, ovet on lukossa, tai avaamaan etukontin tai avaamaan takakontin tai avaamaan ton kattoluukun. Lisäksi mä näen siitä Tesla-appista tämän auton sijaan, niin että jos joku vaikka joskus pöllii tämän mun auton, niin täältä sovelluksesta mä sitten näen sen auton sijaan. Ja toinen juttu liittyy myöskin tähän appiin on etälämmitys ja etäjäähdytys. Eli tässä Teslassa mä pystyn jäähdyttämään tai lämmittämään auton. Sen lisäksi mä pystyn pistämään sen ilmastoinnin päälle. Mä pystyn lämmittämään kaikki näistä 5 istuimesta, sekä ratin että tuulilasin. Tietenkin se tapahtuu sähköllä, eli se vie jonkun verran sitten akkua, kun sitä käyttää. Eli voi olla parempi, että pitää autoa piuhassa silloin. Mutta niin se oli mun Volkkarissakin, että se Webaston käyttöhän söi sitä akkua. Että jos sitä jatkuvasti käyttäisi, niin se akku olisi mennyt tyhjiin ja auto ei olisi enää lähtenyt käyntiin. Että sitäkin piti käyttää piuhassa pari kertaa viikossa, että se startti ja akku ei mene tyhjiin. Seuraava hauska puoli Teslassa mun mielestä ylipäätään on tämmönen yhteisöllisyys. Eli suuri osa Tesla-kuskeista moikkaa toisiaan, kun tullaan vastaan. Tulee vähän semmonen karavaanari tai maaseutufiilis täällä Helsingissäkin, kun vastaantulijat moikkailee. Se on mun mielestä kiva. Ja seuraava kiva ominaisuus Teslassa ja myös monissa muissakin sähköautoissa on yhden polkimen ajo. Se on yllättävän rentoa, kun ei tarvitse suurimmaksi osaksi ajasta edes jarrupolinta käyttää. Että kun laskee kaasusta irti, niin auto rupeaa hidastumaan. Sen lisäksi säästää jarruja. Että mä luin just tuossa jutun jostain Model S:stä jo Australiassa, jolla oli ajettu yli 400 000 kilometriä eikä ollut vielä jarruja vaihdettu. Että se on melkoinen suoritus. Ja jos vertaa yhden polkimen ajoa siihen, mitä se oli aikanaan, kun mulla oli vielä manuaalivaihteisia autoja, kun piti 3 polkimen kanssa veivata, niin on se kyllä niin hemmetin paljon rennompaa, etenkin kaupungissa ajella yhdellä polkimella. Ja seuraava kiva ominaisuus Teslassa on mun mielestä autopilot ja muutkin ajoaivustimet. Eli täällä on, niin kuin mä nyt on noissa roadtrip-videossa mainostanut, niin täällä on tosi rento ajella matkaa, kun voi pistää autopilotin pitämään auton kaistalla ja pitämään sopivaa etäisyyttä, niin ei tarvitse sitä kaasupolinta ja jarrua veivata siellä maantiellä. Ja seuraava hyvä ominaisuus tässäkin nimenomaisessa mallissa on jousitus. Eli noi ilmajouset, kuten mä siinä Y-arvosteluvideossa sanonkin, niin syö tosi kivasti noin kaikki pienet töyssyt, mutta se ei ole silti mikään löysä lötkö, niin kuin jotkut muut Amerikan raudat on. Siitä päästään seuraavaan kohtaan, eli kaareominaisuuksia. Mä en ole ikinä ajanut millään henkilöautolla, jossa olisi yhtä mukavat kaareominaisuudet kuin tässä. Painon jakama on niin hyvä ja painopiste on niin alhaalla, että kaarteissa tää menee kuin liimattu. Ja itse asiassa ainakin tässä olevat Next Game penkit, niin mä pysyn tosi hyvin penkissä. Tuntuu, että se menee kuin juna noissa mutkissa. Tykkään tosi paljon ajaa tällä mutkaa, että sen huomasi siinä, kun kävi sen Yn ajamassa ja sai oman auton taas takas, miten kiva oli ajaa mutkissa. Ja seuraava hyvä ominaisuus tässä on tavaratilat. Tässä Model S:ssähän on peräkontissakin tilaa yli 700 litraa. Tässä on itse asiassa, kun vertaa siihen Model Y:hyn, niin tätä pinta-alaa on tässä enemmän. Eli tää on sekä leveämpi että syvempi tää peräkontti, kun on siinä Model Y:ssä. Ja edestäkin löytyy hyvä tavaratila, johon menee semmoset 3 ostoskassia. Ja se on siitä kätevä se etutavaratila, kun mä joudun pakittamaan mun pysäköintiruutuun, niin sieltä edestä on helpompi ottaa ne tavarat kuin täältä takakontista, joka on melkein seinässä kiinni. Ja sitten, kun päästiin tähän takakonttiasiaan, niin tämän nimenomaisen auton hyvänä puolena on tää 7. penkkirivi, joka nousee tuolta noin. Siihen menee 15-36 kiloiset lapset takapenkille taimalle penkkiriville, että koska tää on niin syvä, niin täällä on hyvin jaloillekin tilaa, että se ei ole mikään ahdas kolone. Se tietenkin tässä autossa syö tämän tavaratilan. Ja seuraavana hyvänä puolena mainittakoon lataus. Tästä löytyy tää mun auton latausportti. On se vaan kätevää, kun voi kotona lyödä piuhan seinään kiinni ja ei tarvitse ikinä käydä tankilla. Mikä sen mukavampaa. Ja sitten tietenkin Teslan erikoisominaisuutena toi Supercharger-verkosto, joka nyt toimivuudeltaan
vaan vaikuttaisi olevan parempi kuin noin kolmansien osapuolien laturit, että ei tarvitse pelata minkään appien eikä tagien kanssa, että sen kun vaan lyö piuhan kiinni autoon ja lataus alkaa. Ja lisäksi noiden superchargereiden hyvä puoli on myös se, että sekä tuosta auton omasta navigaattorista että tuosta Tesla-sovelluksesta näkee, onko halutussa supercharger-latauspaikassa vapaita latureita vai ei. Käyttökokemus superchargereissa on kyllä erittäin jees. Ja seuraavat asiat, mä voisinkin siirtyä tänne sisälle. Eli seuraava juttu, josta mä halusin puhua, on otapäivitykset. Softapäivityksiä netin yli, jotka ei vaadi mitään huoltokäyntejä. Että mä oon kuullut, että monilla niin sanotun legacy-autovalmistajilla niin softapäivitykset tehdään määräaikaishuolloissa. Tähän munkin autoon on tullut useampia päivityksiä jo tässä kesäaikana ja tulee jotain uusia ominaisuuksia. Ja siitä päästään sitten seuraavaan hyvään puoleen, eli tähän Teslan infotainment-järjestelmään. Eli täältä auton kuvaa painamalla tulee ensimmäisenä Quick Controls näkyviin, josta löytyy valot, peilien säädöt, sumuvalot tosta ihan selvällä englannin kielellä, ja itse asiassa tähän tuli suomen kielikin otapäivityksenä tänä kesänä, että tämän saisi myös suomeksi. Pystyy avaamaan takakontin, etukontin, kattoluukun, latausportin, tollaiset asiat. Sieltä säätää jousitusta, valoja, ajoasetukset, Chill Sport, Insaneit ja ohjausasetukset ja mitä auto käyttäytyy, kun ei paineta jarrua. Saa esimerkiksi valittua, että kääntyykö peilit pysäköidessä ja meneekö auto lukkoon, kun ollaan kotona ja niin poispäin. Ja tietenkin erilaisia trippimittareita saa sieltä säädettyä ja navigaatio on aivan ensiluokkainen, että en tiedä missä muussa voisi olla näin helppoa, mutta pistetään tuosta vaikka, mä haluaisin mennä nyt vaikka Mannerheimin tie 11, noin. Ja reitti on laskettu. Sen lisäksi, että se näkyy tässä se navigointi, kuten noissa Model 3:issa, niin mä oon tässä pystyy itse kustomoimaan ton instrument clusterille, eli mulla näkyy navigointi myös täällä niin kuin ratin takana mittaristosta, ja siitä mä oon itse asiassa tykännyt kovasti, että se näkyy suoraan siellä. Viihdepuolesta täytyy vielä tietenkin sanoa, että täältähän löytyy sitten tietenkin Spotify, sen lisäksi web-selainta ja muuta. Viihdepuolelta löytyy lukuisia pelejä ja tietenkin Netflix, YouTube, Twitchi. Sitten mun poika on tykännyt käyttää piirustus Sketchpad-sovellusta tässä. Ja kai tää on näytettävä aina Tesla-videossa. Eli infotainment-järjestelmä on mun mielestä parasta, mitä löytyy. Jos sä oot eri mieltä, niin sitten meillä on eri mielipide. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, voimalinja. Kyllähän tää on edelleen, vaikka tää on 6 vuotta vanha auto, niin tää voimalinja pärjää sekä kulutuksessa että etenkin suorituskyvyssä näille uusimmillekin muun merkkisille sähköautoille. On pienempiä autoja, mitkä menee pienemmällä energialla, mutta merkittävästi tehokkaampia tai nopeampia sähköautoja vielä muutkaan valmistajat saanut aikaiseksi. Eli jos miettii tää on 6 vuotta vanha auto ja tämän infotainment-järjestelmä sekä voimalinja on edelleen kilpailukykyinen uusien sähköautojen kanssa, niin se kyllä osoittaa, miksi Tesla on siinä asemassa sähköautomaailmassa, kun se on. Se on vaan aikaansa edellä. Tällaiset jutut tällä kertaa. Tykkää ja tilaa. Nähdään ensi kerralla. Moi!